Huvaa huomenta. Nyt on järkyttävä tilanne. Björnborgin alushousut on hävinnyt tuolta puusta. Mitä ihmettä? No, palattan kohta astialla. Tässä menee vettäkin. Tämmönen vaarallinen paikka tässä. Siinä on muutama sentti vettä varmaan. No niin, ylipäästi. Niin tosiaan tämähän on niinku se... Niinku ei tässä vettä ole alla. Kuten näkyy tuosta kuvasta. Se vesiraja menee tuolla, että... Jos joku ajattelee, että täällä on vaarallista, niin... Eipä juurikaan. Hyvin kulukku. Katsotaan tuossa kohta. Sitten välienergiaa hieman. Keli on kyllä aivan mahtava. Vesi vain nousi. Vitoinen taas hölökättyä. Vitoinen ei se. Mikäpä tässä? Nami. Onkohan kyllä puolikas, niin se riitä. Tämä on kyllä ihan hyvä potukka. Olikohan mulla makutesti tästä viime keväänä tai talvena tai milloin minä niitä tein. Mutta joo. Tämmönen tilanne täällä. Katsotaan tosiaan. Ehkä. Seitsemän ja puoli tästä hölkättyä. Katsotaan, jaksaako porttaa tuosta ylös. Katsotaan. Tuleeko se noutaja? Oppi loppuu ja pierrettää. Tullaan sieltä ihmisiä. Ei kehtä kuvata. Ihan järkyttävä hiki. Saanko niin mennä tasapaino? Ihan hiki nauhan. Saavi ottaa käyttö. Kohta. Joo. Kevyyttä. Pystytkö vielä puhumaan? En tiedä. Nyt tuntuu pahalta jo. Ei saa kun. Ei vitsi, tää on ihan loppu. Oi vitsi, en näytä. Isoja askeja. Auttakaa. Äiti. En luo nauma. Kyllä nyt otti vähän jo. Nyt ottaa kovin. Ei tässä mitään. Jatkuu homma. No niin, tässä tältä päin. Katsokaa vielä maailma. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hei.